Olisi kyllä kauheata, jos ostaisi tietämättä semmoista. Siinä kohtaa, kun Raku ensimmäinen naimistus on vielä meni tulille, niin kyllä siinä pikkuisen tuli jo paine, että ei auta kuin juosta vaan siellä keittiössä aina kun tarvikkeita hakkee. Mutta kyllä me koin, että siinä ei vielä niin pahasti perässä, että eikö olisi vielä ehtinyt kaikesta. Vähän tunnin päästä koko annos esillä, että aikaa minimissään 60 minuuttia. Saatte sen 8 minuuttia. Se näyttää tuolle valolta. Tulikään taksa. Niin meni videollekin taas. Tässä täydentaisit sun kahvikkeen ihan ensimmäisenä kun sinne kiehumaan, koska sinne oli pitkä Pitää aina puremassa mun ja varma. tietenkään en halunnut mikään aikainen siinä, että oli mua Et kyllä puremun varma, mua pelottaa. Mutta sitten tuomarit alkoi huutella, että nyt on sitten aika vähän, että pakko saada se kiehu ja siellä oli vielä kaivossa saanut sen kiehuun. Että toivon vaan, että nekin saa sen sinne kiehumaan.